Nämä ovat matkakangaspuut. Ne ovat kevyet ja pieneen tilaan taittuvat kangaspuut, jotka soveltuvat parhaiden keveiden töiden kudontaan. Matkakangaspuissa ei ole polkusia, vaan viljon avaaminen ja kuteen kiinnittäminen tapahtuu kiinteän pirran avulla. Keveytensä ansiosta niitä on helppo liikutella paikasta toiseen. Pirralle on kolme asentoa. Keskiasento, jossa loimilangat ovat tasossa, on niin sanottu lepotaso, jota ei käytetä kudottaessa. Kudottaessa pirta pujotetaan vuorotellen ylä- ja ala-asentoon, jolloin loimilankojen väliin avautuu tila eli viriö, jonka läpi sukkula kudelankoinen pujotetaan. Loimilanka kiinnitetään irrottamalla pirta ja vetämällä sitä kevyesti itseenpäin. Matkakangaspuut sopivat erityisen hyvin keveiden tekstiilien, kuten huivien ja liinojen kutomiseen, mutta myös laukku- ja sisustuskankaiden kutominen onnistuu niillä. Kun matkakangaspuut eivät ole käytössä, ne voi kääntää pystyasentoon pois tilaa viemästä.